No niin, tervetuloa kaikki. Ihan mukava nähdä teitä, kuitenkin aika paljon tervetuloa. Tässä nyt katselen, että tämä oli suuresti tunteen minut, mutta ehkä hyvä kerrata kuitenkin, että on Harri Haukka. Hyvä ilmatieteen laitoksella edelleenkin työskentelee nykyään kehityspäällikön titteli, jota avaruustutkimus ja havaintoteknologia. Yksiköstä ja pääasiallisesti on kuitenkin ollut Marsin parissa työskennellyt, mutta nyt viime aikoina meidänkin yksikössä ja meidän ryhmissä on tuettu pikkuille enemmän kuuhunkin menemään, ja itse asiassa nyt on muutamakin tarjoushanke ollut mukana, ja yksi ihan hanke, josta nyt tästä, johon tämä on vähän niin kuin liittyy, ja yksi itse asiassa tuossa tulee lopussa ilmi, niin meillä on vähän ihan suoraan tähänkin aihealueeseen liittyvä aktiviteettia töissä Ilmatieteen laitoksella tehty. No ihan ensimmäisenä tässä on hyvin pitkä johdanto tähän aiheeseen, että miksi se selittää se lopussa sitten vähän, että miksi tämä on näin pitkä tämä aiheen taustoitus, ja kerron muutamista asioita, että liittyy tähän koko hommaan, että puussa navigointiin. Tehän nyt tietysti tiedätte varmaan aika paljon kaikki navigoinnista, varsinkin täällä maan päällä, mutta puu on varmaan vähän ehkä uudempaa ja vähän ehkä tuntemattomampi kenttä. Tosiaan ensimmäinen kerron, ihan taustana tässä on pakko kertoa tällaista Minipins-hankkeesta. Nyt jotkut ajattelivat, että eihän Harri kerro mitään Marsista, mutta kyllä kerron Marsista myös tässä näin tässä esityksen aikana, mutta se on taustettu, onko se aikaan koko kuuaktiviteettiin liittyy. Eli Minipinsistä ja siinä eräästä varsinkin tuommoista kuin Lunar In Situ Sensors, sen yhdestä osa-alueesta kerron. Ja sitten tähän liittyen on tuollainen ESA HME, UN Space Lab Microgravity and Exploration, josta myös, joka on pakko ottaa tässä esille, joka liittyy tähän kokonaisuuteen Euroopan avaruusjärjestössä. Sitten on tämmöinen ESA OSIRIS:stä kerron myös teille, joka on tämmöinen Open Innovations Platform, joka on hyvä työkalu ollut meille muun muassa tähän kuujuttujen eteenpäin viemiseen nyt. Ja sitten mennään itse tähän kuunavigaatioon, tuommoisen lyhennetä LCNS:ään, josta sitten kerron yhden esimerkkitapauksen, joka on meidän hankeehdotus Euroopan avaruusjärjestölle. Ja samassa tässä kaikessa myös tietenkin kerron tästä kuunavigoinnin niin kuin nykytilasta ja lähitulevaisuudesta ja ylipäätään, miten se toimii niin näin yksinkertaisesti. No tosiaan muistutuksena, että jos nyt joku on unohtanut, niin minkä takia ilmatieteellä on kuuta ja ylipäätään, niin on tässä tämä, että mehän ollaan hyvin paljon oltu jo nyt vuosikymmenten aikana, sieltä 90-luvun puolivälistä lähtien oltu kuujutussa ja marsjutussa ja avaruussääjutussa ja likipitää mitään. Tässä on yksi tämmöinen talo, jossa on tämmöinen sekalainen joukko meidän hankkeita, missä ollaan mukana. Varmaan Rosetan varmaan ja Filein moni tuntee, muistaa varmaan mun Mäntyöstä. Ja ehkä viimeisimpänä näistä on Petri Colombo, joka on nyt matkalla Merkuriossa, ja siinä meillä on iso hanke, jossa me ollaan oltu mukana. Oli tosi itse asiassa johdettu koko Suomen aktiviteettia tässä hankkeessa. Ja sitten se, mistä mä oon aina puhunut teille hyvin paljon kyknoksilla muualla, on tämä Mars-homma. Jotenka tämä Mars-hommahan tavallaan kytkeytyy myös aika vahvasti tähän meidän kuujuttuun. Tässä tätä viimeisimpänähän meillä oli tämä NASAn Perseverance laskeutuja mönkiä, ja sitä ennen oli myös tämä ExoMarsin laskeutuja, joka valitettavasti kumpsahti sinne pintaan, mutta ei sitten koskaan toiminut. Tällä hetkellä me ilmoitetaan laitoksella nyt on 4 instrumenttia Marsissa mittaamassa Marsin säätejä. Mutta siitä nyt ei sen enempää tällä kertaa, mutta muistuksena vaan, että tämä on tämä taustutus meidän avaruusaktiviteetille ylipäätään. Mä lupasin puhua tästä Minipinsistä taustuksen takia, koska tämä on tärkeä koko meidän, miksi me ollaan ylipäätään ja miksi minä puhun teille kuusta ja kuun navigoinnista. Meillä tuossa vuonna, olisiko nyt 2019 vai 2020, kun tämä alkoi, just ennen koronapandemiaa, tai 2020, että se alkoi silloin alkukevästä. Tämä Minipins-hanke, joka on Miniature Planetary In Situ Sensors, joka oli ESAn tämmöinen hanke, jossa oli tarkoitus kehittää kuuhun ja Marsiin pieniä mittalaitepaketteja, jossa hyödyntää mahdollisimman paljon kaupallisia komponentteja. Me muun muassa päätettiin käyttää CubeSat-standardeja ja CubeSatin runkoon muun muassa hyödyksi siinä, mitä standardeja, mitä on määritelty. Mutta samalla me myös molemmat mittalaitteita voitaisiin käyttää ja järjestelmiä sekä Marsissa että kuussa. No Mars on meille tuttu, niin kuin te varmaan, monet olette varmaan ehkä tiennytkin, niin meillä on ollut tämmöinen MedNet-hanke pitkään espanjalaisten yhteistyössä ja aikaisemmin myös venäläiset olivat siinä mukana, nyt kun ne tuossa syystä eivät enää ole mukana. Ja me ollaan tässä hankkeessa, me kehitettiin tätä meidän MedNet-laskeutujaa vähän erilaiseksi Marsiin. Eli me käytiin pitkä se uusi evoluutioversio, tästä näkyy kuvista
täällä näkyy, no, ympäristökarttakin, kun näet, että tämä Minifins laskeutuja, joka oli Marsin kehitetty, on tämmöinen kolmivaiheinen, niin tämä kolmessa osassa on tömähtäjä, ja sitten pikkasen myös täällä on myös muuttunut näitä, tehty kaikenlaisia lisää laskentoja muun muassa, miten se aerodynamiikkaa parannettu ja tehty aerodynamisia niin kuin, muutoksia siihen. Ja tämä hanke nyt itse on ihan nyt päättymässä. Itse asiassa meillä taitaa olla Estekissä, Euroopan avaruusjärjestelmässä teknologiakeskuksessa, joka syyskuussa on meidän loppukokous, jossa pistetään kaikkia. Tämän puitteissa kehitetty tätä ennen eteenpäin. Ja semmoista näkyy tämmöisiä, ehkä huonosti valitettavasti ehkä resoluutio riitä, mutta kuvia tuosta on ammuttu semmoisella niin kuin hanhitykillä noita valleita tuolla Espanjassa seinään ja katsottu, miten se kestää. No sitten kuututkimus. Mennään tässä jopa tämän kuun puolella jo kuitenkin sen verran, että eihän kuu ole niin kuin meille ollut aikaisemminkaan mikään ilmatieteellä mikään niin kuin outo asia siinä mielessä, että Speden varmaan muistaa, että monetkin varmaan aikoina saa paljon muun muassa nimensä mukaisesti sitä huomioon, muun muassa Spede Pasasen perikunnalta pyydettiin lupaa käyttää Spede-nimeä, että saadaan nimetettä Spede, joka nyt kyllä ihan saadaan, nyt tuosta instrumentin nimestäkin saadaan kyllä ihan selkeästi myös johdettua. Tämä on Smart 1 kyyvissä silloin vuosia sitten, ja nythän tämä on tietenkin jo loppunut tämä hanke, että tämähän on törmätetty sitä kuun pinnalle, on siellä tällä hetkellä, ei toki toiminnassa. Mutta kuu ei siis ole mitenkään, ylipäätään kuun tämä ympäristö, niin kuin magneettikenttä ja kaikki liittyy, niin avaruussa ja myös jutussa käytetty, tutkittu sitä, että sinänsä se kuu on siltä puolta. Sitten meillä on muutama pienempi ESA-hanke ollut jo, tämmöinen kuin ESA LDP, jonka en nyt rupea lukemaan näitä nimiä, ja sitten ESA DP, missä on myös kehitetty tällaista instrumentaatia kuuhun. Ja Euroopan avaruusjärjestö on niin kuin pyynnöstä ja heidän niin kuin eri hankkeisiin sitten. Ja kuu on siinä mielessä tuttu ihan niin kuin myös niin kuin näin niin kuin hankittaisi. No sitten meillä ESA Minifinssi, josta minä mainitsin, siinä oli ensimmäisenä oli tämä Mars-puoli, mutta sitten oli tämä kuu-puoli. Meidän piti oikeastaan kehittää kuuhun sen puitteissa pieni pinta-asema, joka toimisi niin kuin itsenäistä siellä. Ja tässä näkyy, tämä on tämmöinen havainnekuva, ja tuolla on niin kuin mönkiä, ja sitten tuossa on pieni kuutio, joka on se meidän lins-asema. Ja koska niin kuin sen Mars-laskeutujen mukaisesti meidän piti myös yrittää hyödyntää vähän samaa hyötykuormaa, akustoja ja kaikkea tässä näin, niin me sitten tässä hyötykuormana on sitten ollut LINS, eli Lunar Institute Sensorissa oli seismologia ja ympäristö- ja magneettikentän mittalaitetta, mutta myös RHU-yksikkö, eli tämä niin kuin radiothermal unit, eli niin kuin radiotherminen yksikkö, joka niin kuin tuottaa lämpöä, koska puuhan on hirveän kylmä paikka, sitten puun yö, tai ylipäätään pimeä puoli, kun ollaan sitten siellä, ei auringonpaisteessa, niin se on tosi tosi kylmäksi menee. Me tehtiin tutkimusta tälle LINS, me otettiin yksi, tiedettiin, että ESAlla on kiinnostunut mennä Schrödingerin kraateriin tutkimaan, niin me tutkittiin tätä yksikköä ja suunniteltiin sinne toimivaksi. Tämä ei ole vielä niin kuin missään niin kuin virallisesti menossa mihinkään, mutta tämä on yksi vaihtoehto menossa sitten ESAn mahdollisesti mönkien mukana sitten jossain kohtaa, kun ne puuhun menevät. Ja jos aletaan kysyttävä, niin voi kysyä kesken kaikenkin sitten, ei tarvitse odotella loppuun. No, sitten hypätään vähän ehkä. Voi joku voi ihmetellä, miksi mä puhun tästä, niin kun, sanotaanko tästä ESA HME, eli Human Spaceflight Microgravity and Explorationista, eli näin niin mediaseksikkäästi tästä puhutaan niin ESAn astronauttiohjelmana, joka on siis vähän ehkä huono sinänsä, koska kun sitä tutkii syvemmin, niin se on paljon muutakin. Ja tämä niin kun, koko ESA HME-ohjelman niin kun, tarkoituksena on niin kun, vahvistaa Euroopan niin kun, roolia avaruuden tutkimuksessa ja ylipäätään. Ja myös niin kuin tulevia niin tällaisia niin kuin mietittyjä lentoja muun muassa niin kuin kehittää ja ylipäätään kokonaan viedä tätä avaruusta teknologian tutkimusta ja käyttöä avaruudessa. No, täällä on ehkä se, mikä tässä on ehkä mielenkiintoista, täällä, että Euroopan avaruusjärjestön jäsenmaista Suomi ja Viro ovat ainoat, jotka ei vielä kuulu tähän HME-ohjelmaan. Ja nythän tästä on keskustelu ollut vuosikymmenten aikana, että Suomeen saataisiin oma pinnonautti, niin kuin joskus oli tämmöinen telkkariohjelmakin, jos muistatteli. Sitten on ollut muun muassa edellisen kerran, nythän on astronauttihaku tällä hetkellä menossa muuten, ja siellä on myös suomalaisia mukana. En tiedä mitenkä pitkällä, mutta edellisessä haussa, silloin vuosia sitten, niin oli muistaakseni viimeisen, oliko se 10 vai 50 joukkoon väliä, pääsenyt 1-2 suomalaista. Suomesta voi hakea sinne, mutta Suomi ei kuulu tähän ohjelmaan, niin käytännössä sen suomalaisen astronautin valinta on tällä hetkellä aika haasteellista, näpisti sanottuna näin poliittisesta näkökulmasta. No, Suomi on kuitenkin, mehän ollaan Euroopan avaruusjärjestön jäsen 1995 lähtien, ja meidän noin
vuosittain Suomi laittaa noin 28 miljoonaa euroa, joka on tietenkin aika vähän, jos miettii vaikka astronauttiohjelman liittymistä tai se HME-ohjelma, joka vaatisi vähintään varmaan toisen mokoman, että voitaisiin olla siinä mukana kunnolla. Ja sellainen mielenkiintoinen tässä tapahtunut tämän koko HME-ohjelman suhteen on se, että tuossa itse tämän vuoden alussa, tuossa helmikuussa, työ- ja elinkeinoministeriö julkaisi tämmöisen asiantuntijaraportti, jossa asiantuntijaryhmä ehdottaa, että Suomi osallistuisi tähän HME-ohjelmaan jatkossa. Ja nyt toistaiseksi ainakaan siihen se on tällä hetkellä nyt suurin piirtein niin, että varmasti työ- ja elinkeinoministeriö valtio ylipäätään miettii, että onko tämä nyt järkevä. Ja tämä tietenkin jos siinä mielessä varmasti aika paljon ratkaisee myös, että kuinka paljon tätä kaupallista yhteistyötä saadaan aikaiseksi, jonka tämä myös tämä uun navigointi ylipäätään on aika potentiaalinen myös pelikenttä sitten suomalaisille toimijoille. Varmaan tiedätte, ketkä voisi olla toimijoita, mutta niitä on aika montakin toimijaa, jotka voisi toimia sillä alalla. Mutta on toki muutakin. Myös Marsiin voisi paremmin saada suomalaiset firmat sitten omaa kontribuutaan. Ja sitten ei tarvitsisi aina niin kuin tutkimuslaitostasolta lähteä meidän niin kuin sitten olla se ainoa vammaisfirma. Ja tämä tietenkin niin kuin olisi niin kuin myös sitten nämä ylipäätään tämä kansainvälinen avaruusasema ja kuulennot ja kuun kiertorille suunnattu avaruusaseman myös niihinkin pääsisi mukaan sitten Suomi on paremmin, jos osallistuisi tähän niin kuin ihan virallisesti. No jos tähän ei mentäisi tähän, niin tosiaan tämmöisen HME-ohjelman ensi vuosikymmenten aikana niin Suomen rooli ylipäätään avaruuden tutkimuksessa ja kaupallisessa toiminnassa niin olisi aika pieneksi jäädä, koska niin siellä varmaan tulee Euroopan avaruusasemasta aika pitkälti tuon ohjelman kautta niin kuin hoitamaan kaiken tämän niin kuin avaruuden tutkimisen ja kaupallistamisen. Ja meillähän on paljon tuotteita täällä Suomessa, muun muassa Nokia on avaruuspuolellakin oikeasti nyt mukana. Niillä on muun muassa, jos joku on ollut kovin aktiivinen lukija, niin Nokiallahan on lähdössä jenkkiläisen yksityisen firman mönkiä mukana tukiasema, 4G-tukiasema tuonne jonkinlainen, en tiedä miten se toimii, mutta joka tapauksessa kuuhun ja lähivuosina, minusta oliko se tämä vai ensi vuosi jopa, toki ei ehkä todellisuudesta ihan niin nopeasti, mutta kuitenkin on. Ja sitten tokihan meillä on Aisaita, muun muassa kaikki tietää, että isokon satelliittifirma, joka on vielä suomalainen ainakin täytyy pitää. Sitten on paljon pieniä Aurora Propulsion ja muita vastaavia, jotka on meidänkin yhteistyökumppaneita. Niin heidän niin kuin, tuotteitaan päästäisiin myös viemään niin kuin, sinne avaruuteen paljon helpommin paremmin. No tämä nyt on tosiaan niin kuin, nyt tänä vuonna, jos Suomen pitäisi päätiskellä tuossa, että Suomen virallisten tahojen pitäisi päättää, että mennäänkö tähän mukaan, ja noin marraskuussa varmaan ehkä viimeistään pitäisi jotain tietää. Tämä kaikki liittyy siis siihen, että miksi tämä on, koska tämä on se tie kuuhun, miten pääsee kuuhun ylipäätään, yli mitä tahansa valtio, mutta Suomi. Koska tässä on tämä sellainen alusta, että on pitkä alustus, niin tämä on tämä osa sitä pitkää alustusta. Ja me, jos me halutaan suomalaiset, halutaan mennä kuuhun, halutaan mennä navigointia tekemään siellä, meidän pitää olla mukana tässä näin, ja tämä on siinä mielessä hyvin tärkeää, että kuukausia eletään tällä hetkellä näiden päätöstä suhteen. No sitten ylipäätään, kun Euroopan avaruusjärjestö hakee kaikenlaisia, niin muun muassa näitä kuunavigointijuttuja, ylipäätänsä kaikki on tämmöinen ESA-osyppi, niin kuin Open Space Innovation Platform, ja se on tämmöinen niin kuin, vähän niin kuin ideahautomo, jossa ESA niin kuin heittää. ESAhan tekee silleen, että sehän nehän julkaisee virallisia, että haetaan tämmöiseen hommaan, tarjotkaa meille, miten te toteutatte tämän. Tämä on semmoinen, että me voidaan, niin kuin, kuka tahansa voi niin kuin, tarjota hommaa Euroopan avaruudesta, että hei, olisiko Flippa, jos tehtäisi tällaisia juttuja. Voisitteko te olla tällaista? Kun hyvin perusteltu, niin se menee jatkoon, ja sitten jossain kohtaa tulee joku päätös, että ottaako Euroopan avaruudesta sitä onkeensa, ja rupeaa tekemään ihan oikeita asioita sen puolesta tai sen eteen. Tämä on tosi niin kuin, kätevä ollut meillekin. Muun muassa me tämä löydettiin nyt oikeastaan viime vuoden lopulla, että koko niin kuin, työkalu tuolta netistä, ja tosiaan se oli ihan hyvä ja mekin tarvittiin heti tähän. No tosiaan kuka sinne voi sitten lähettää? Ihan kuka taas teistä, vaikka ei tarvitse nyt avaruusalan ammattilainen tai työskennellä missään, vaan ihan kuka taas teistäkin voi mennä tämmöisen sivustolle, rekisteröityä sinne. Ja jos teillä on hyvä idea, että hei tämmöisen mä haluaisin, tämä on hirveän klippaa, että voit tehdä, vaikka se on ihan se, siellä on niin kuin hakuja auki eri aihealueista ja sitten keksitte, että okei, silloin kun joku kuu-aihe vaikka, niin okei, halutaan kuun navigointia, mä haluaisin tällainen klippaa, että tehdään tällainen juttu. Voisitteko te tehdä tällaisia juttuja? Vaikka itse olisi taas valmis pysty tekemään sitä käytännössä, niin voi ehdottaa sinne, ja vaikka joku muu voi toteuttaa sen. No, tästä on ihan oikeustoimikelpoinen henkilö, joka voi lähettää ehdotukset. Ei niin kukaan niin kuin, ihan siinä mielessä. Periaatteessa siis käytännössä kukaan taas teistäkin voi lähettää tällaisen ehdotuksen. No, tähän toimintaan koko systeemissä, sillä tavalla, että jätät ensin idean,
se menee semmoisena kuin yhteisen keskusteluun. Nämä on vähän suomennoksi vähän huonoja verrattuna monen muun, mutta yhteisen keskusteluun, jossa sitten tavallaan porukka, ketkä on siellä muutkin vastaavan tyyppiset ihmiset, jotka ovat kiinnostuneita ja ammattilaiset ja Euroopan avaruusalueen tutkijat ja asiantuntijat, niin ne käy tutkista ja miettii, että onko tämä hyvä, keskustellaan sitä ja äänestetään siitä, että onko se hyvä. Ja sitten loppuksi arvioidaan sitä, että mikä se, onko tämä kuinka hyvä sitten tämä, niin kuin, ja sitten, no, sitten kun se loppu tulee sitten siinä kohtaa, joko se menee jatkoon tai se ylätään sinne. Tämä tuli ihan koko ajan tälläkin hetkellä, mä kävin katsoa eilen tuota sieltä osipista, että mitä siellä on, siellä on taas uusia aihealueita, mistä voi jäädä, mutta hakuajat on mitä on, ja sitten sinne voi käydä katsoa sitä. Tämä on jokaisen, joka on vähänkään kiinnostunut tällaista, minkä tsiikaa, että olisiko tuo mitään mielenkiintoisia itsensä kiinnostavia aihealueita, joihin voisi niin kuin vaikka rustata. Se ei ole pitkä, se on sellainen nettilomake, että sinne ei tarvitse ihan hirmuisia, ei tarvitse kirjoittaa 100 sivun tarjousta, vaan ihan niin kuin periaatteessa niin kuin ehkä 2 maksimissaan 3 A4 tekstiä, ja siinä se on, ja se voi olla aika vapaa, tosi vapaamuotoinenkin. No mennään sitten tässä oli tässä OSIPin kautta tämä pitkä alustus, tähän alkaa pikkuhiljaa niin mennä sinne itse aihealueeseen, eli siellä oli keväällä, nyt oli tosiaan tämmöinen niin kuin Moonlight Initiative, tämä Lunar Communication Navigation Services, LCMS, semmoinen aiheinen haku, tai semmoinen idea, että voi tehottaa ideoita, koska nyt on kova vauhtia kuuhun ollaan menossa. Ehkä jotkut on huomannut, että se on 60-70-luvulla, kun oli se iso ryntäys, niin silloin mentiin kuuhun. Mutta sen jälkeen kaikki loppui käytännössä. Ja ihan siis melkein joitakin ihan satunnaisia kuuhankkeita on ollut niin näin, suhteessa moneen muuhun, vaikka Marsiin verrattuna. No nyt on taas ihan selkeä. Tässä paljon parittu Donald Trumpin aikoina sanoi, että nyt mennään taas kuuhun. Ja sitä ennen myös muutama muukin presidentti taas mennä kuuhun. Mutta nyt näyttää siltä, että hän oikeasti ollaan menossa kuuhun. Mutta lähinnä se syy on se, että ei nämä valtiolliset toimet ole, vaan nyt ruvetaan bisnestä tekemään kuussa. Nyt mennään bisnes edeltä ja yksityiset pääomasijoittajat, niin kuin, muun muassa Elon Muskia varmaan tiedätte, niin on paljon avaruushommaa tekemässä tälläkin hetkellä ja monta muutakin on tämmöisiä, joilla on niin kuin intressejä lähteä kuuhun, koska kuussa on paljon mineraaleja, jotka voitaisiin tuoda maahan, jotka on niin kuin niiden määrä on ihan massiivinen ja niiden louhittavuus olisi sieltä paljon helpompaa kuin maasta monessakin eri syystä. Paitsi että se pitäisi tuoda maahan ja mennä sinne. Toki se on se ongelma. Ja sitten paljon myös ihan uusia semmoisia firmoja ja aloja, jotka ei ole aikaisemmin millään tavalla liittynyt avaruuteen ja niin kiinnostunut kuusta. No, mutta kuussa ei ole minkälaista navigointi eikä myöskään telekommunikaatioinfrastruktuuria. Eli siellä ei ole yhtään mitään. Siellä on mitään vasta satelliitteja, mitkä voisivat niin toimia niin kuin GPS-satelliitit. Eli käänsikappan tällä hetkellä mennään niin, että meillä on kuuhun, joku menee suoraan maasta tätä yhteyttä siihen, joko lautasantennin kautta tai ehkä jollain satelliitilla, joka on tuossa kiertorilla, mutta yleensä suoraan maasta sinne. Ja se toimii vaan silloin, kun se näkyy se laite siellä tai se kohde. Eli kuu pimeätä puolta me ei millään saada mitään oikeastaan, koska ei meillä ole missään tällä hetkellä systeemiä, millä me voisi mennä sinne. Ja vaikka laskeutuja laittaa sinne ja kommunikoisi sen kanssa niin kuin reaaliaikaisesti tai suht reaaliaikaisesti. Ja nyt ja tällä hetkellä kaikki järjestelmät, mitä on, niin ne on myös kalliita kertakäyttöisiä, ja niitä ei oikeastaan suunnitella, niin kuin, että tämä on pysyvämpi ratkaisu pitkällä tähtäimellä. No, kun tämmöistä niin kuin kommunikaatiojärjestelmän hyödystä, ketkä on alankin, tälläkin varmaan sattuja puolella, joka alalla työskentelee, tietenkin jos olisi yhteinen systeemi, järjestelmä, vaikka niin kuin meillä on GPS, Galileo, GLONASSit, sehän helpottaisi ja halventaisi kaikkea tekemistä siellä kuun pinnalla, jos me pystytään navigoimaan ilman, että meidän tarvitsee jokaista tästä systeemiä kokonaan itse. Tietenkin se myös tarkkuus ja yleensä 5G ja muutenkin navigointipalvelut paranee sitä kautta, kun on joku yhteinen järjestelmä. Ja sitten myös se mahdollistaisi myös kaikenlaisia muitakin juttuja, muun muassa radioastronomit voivat observatoria sille pimeälle puolelle, jos meillä on niin satelliitteja, jotka pyörii navigaatio- ja kommunikaatiosatelliitteja, ja mönkijät voisivat liikkua kumpina nopeammin ja paremmin, kun ei tarvitse niin, niin olla sen yhden linkin, niin kuin yhden puhtaan linkin niin kuin varassa, vaan että voidaan käyttää sen ihan niin satelliittiverkostoa. Ja sitten tässä, niin kuin mainitsin, kun tehdään joku asia joka kerta uudestaan ja uudestaan sama asia, joka kerta suunnitellaan, niin sitten se maksaa myös hirveästi ja tekee monimutkaiseksi asian. Avaruusalalaitteet on muutenkin monimutkaisia, niin tällä, se, että ne nyt on niin kuin, tehdään joka kerta vaan ihan vaan periaatteen vuoksi, että ei, kun ei ole mitään muutakaan, niin pitää tehdä joka kerta uusiksi, niin nyt on oikeasti herätys, että kun kuuhun ollaan menossa, niin miksi me tehtäisiin kuuhun myös systeemi, joka olisi niin pitemmälle ja kaiken lisäksi myös vapauttaisi niin myös itse laskeutujista ja laitteista myös hyötykuormatilaa kaikille muulle hyödyllisille kuin pelkästään niiden kalliiden ja isojen navigointi- ja kommunikaatiojärjestelmien
tekemisiä. No tosiaan tämä LCNS on tosiaan tämä vastaus tässä Euroopan avaruusjärjestölle, ja tämän tarkoitus on niin kuin käytössä kautta niin kuin tehdä tästä eurooppalainen järjestelmä. Niin kuin, no ei ehkä nyt ihan eurooppalainen, kyllä varmaan USA ja NASA varmaan tulee mukaan, mutta kuitenkin tämmöinen eurooppalaisvetoisena tämä järjestelmä, joka niin kuin tekisi tämän mahdollisen puunavigoinnin, jonka tuohon vähän periaatteessa myöhemmin kohta seuraavalla kalalla. Ja siellä on tällä hetkellä 2000 rinnakkaista hanketta tähän näin, jossa tutkitaan tämä mahdollisuus, niin kuin miten se käyttöönotto toteutetaan ja sitten, että mitä siihen tarvitaan. Ja me ollaan nyt vielä sellainen niin tähän siihen, mitä me tarvitaan, eli tuo infrastruktuurin isketty kyntemme niin sanotusti. Meillä on nimittäin se ratkaisu, yksi pieni osa sinne, joka on yksi navigoinnin, yksi palikkaista navigointia. Ja tämä on se, mihinkä nyt me ollaan tällä hetkellä iskemässä erään suuren suomalaisen nimeltä mainitsemattoman telekommunikaatiofirman avustuksella. Euroopan avaruudesta haluaa edistää Euroopan asemaa avaruudessa, tässä tapauksessa navigointipalvelujen tarjonnan tuolla kuun puolella ja kuussa. Tässä on jo jännettä, että Euroopan avaruudesta oli puhuta näkyvällä alueella. Mä en tiedä, miksi he eivät ole kuun pimeästä puolesta kiinnostuneita. Olettaisin, että tämä on ehkä vain varman päälle ottamista. Mutta ja sitten tämmöinen New Moon taloutta, mä en keksi suomentanut tätä millään tavalla, niin kuin mä puhuin aikaisemmin, että nyt halutaan ruveta takomaan rahaa sillä kuussa. No nyt tällä hetkellä, just tällä hetkellä on tehty Euroopan arvoista se työtä sen eteen, että määritellään, minkälaista, mitä tämä pitäisi tehdä tämän systeemin ja minkälaista peruskonsepti. Se peruskonsepti on suurin piirtein tämän tuon mukainen. Eli jos katsotaan testata, jos vasemmalla tuolla on users, tuo periaatteessa maapallo, jossa nähdään tuo perinteinen niin kuin maapallon, miten niin kuin maapallolta otetaan yhteyttä kuuhun suoraan ja satelliittien suoraan antennilla. Ja ehkä se, mikä tällä puuttuu, niin on kaikki täällä oikealla puolella. Eli puuttuu nuo avaruussegmentti, mikä on tuolla satelliitti tuolla kuun kiertoradalla. Sitten Lunar Gateway tuolla on kanssa, joka on sitten sinne isompi toinen juttu. Se on ihan oma juttu tässä kanssa. Mutta sitten on myös näitä erilaisia niin kuin muita palveluntarjoajia satelliitteja. Sitten on kaikenlaisia laskeutuja muuta satelliitteja. Sitten sinne pinnalla olevat jutut, joita tällä hetkellä oikeastaan ei hirveästi vielä ole, mutta niitä varten se niin pitkälti tulisi tämä koko tämä segmentti, tämä koko tämä navigaantijärjestelmä toimimaan. Tällä hetkellä me ei voida navigoida kuussa muulla kuin käänsä katsoen ihan näillä kiertoilla olevien satelliitti, eli GPS, GLONASS, Galileon avulla. No Galileon on tuollaista alkamaisilla, että sillä ei olisikin varmaan pysytä, mutta otan GPS, niin GPS:n avulla periaatteessa voidaan jo vähän tehdä navigointia, mutta sehän olisi mietitty, että se on aika kaukana se kuu verrattuna maan, niin se navigointitarkkuus ei ihan hirveän hyväksi tuu siellä kuun kohdalla, varsinkaan jos ei ole suunniteltu niitä maankiertosatelliitteja siihen hommaan. Tämä on niin se kokonaiskuva, mikä nyt on tavallaan se lopputulos, mutta tällä hetkellä tästä ei oikeastaan ole hirveästi mitään oikeastaan muuta kuin tuo pelkkä maanpäällinen ja suora liikenne tuonne kuuhun. No, tässä on ehkä tuossa ehkä sanonkin jo tuon, että niinku, tässä nyt on niinku just tämä, että kun on sitten siellä kuussa joku sanotaan, asiakaslainausmerkeissä, joka tarvitsee sitä navigointia, niin se voi niinku tulevaisuudessa ottaa joko suoraan maan päältä, jos on sopivasti, mutta myös sitten tietenkin just näiltä kiertosatelliiteilta, plus kaikilta muuta, mitä on tarjottavana, plus kaikki muu on sitä infrastruktuuria kanssa, mikä navigointiin liittyy. Meillä maan päällähän muun muassa kännykkäverkkoa voidaan käyttää ihan hyvin navigointiinkin, hyödyksi ja kaikkea muutakin, koska että kännykällä vaikka nyt, niin sisätilassa tunnistaa, että te olette täällä ILN säädä, katsotte, niin ei se tuota ylhäältä vasta satelliittidataa, että vaan se ottaa kännykkäverkon kautta päättelee, missä te suurin piirtein olette. No mitä tämä telekommunikaatio ja tämä niin kuin navigaatio niin on tekijä, kun se on siellä kuun ympärillä, niin tiedonsiirto, eli kuusta kuuhun, siis niin kuun pinnalla, joka jolla myös saadaan paikkatieto tietenkin vähän niin kuin kännykkään tyyppisesti täällä näin. Sitten kuu maa, eli suoraan kuusta maahan, niin se perinteinen tyyli, ja on tämmöinen niin kuin maa ja maa kuu, eli taas toiseen suuntaan, ja tietenkin sitten myös sen kuun kiertorata. Ja sitten datan suoratoisto, eli tämä on vähän ehkä tämmöinen pikkasen, että no, sanotaan reaaliaikainen ääni molempiin suuntiin, niin voitaisiin periaatteessa, jos on kuussa on joku tulevaisuus jonkinlainen tukimaja tai jonkinlainen maja, jonkinlainen kuin ihmisasutus tai joku vastaava, niin sinne voitaisiin suoraan näin yhteistä. Vähän niin kuin on tämmöinen kännykkäverkkomainen, se on satelliittipuhelimainen palvelu. Se on yksi, ja sitten on teleoperaatiopalvelu. Se on eroaa tästä muista sillä, että se on niin tarkoitettu niin
spesifisempi systeemi, jolla voi vaikka mönkiä kuussa operoida suoraan, että mahdollisimman niin kuin reaaliaikaisesti. Ja kuu on sen verran lähellä, kuitenkin niin sanottu noin reaaliaikaisuus niin on niin kuin ihan jo saavutettavissa ja mahdollista. Ja varsinkin sitten, jos sulla on kuussa joku tukikohta, ja sä ootkaan mönkiä jossain kaukana, että se ei ole niin kuin näy, jos on vaikka 100 kilometrin päässä mönkiä, niin sitä sitten ohjattaisiin niin kuin sen kuun kiertotulavien satelliittien avulla, ja sitten myös samalla myös paikallepäin, missä se on se mönkiä, koska muutahan se on aika hankalaa sitä kiikareudella katselemaan, joka ei siis onnistukaan tietenkään siitä. No sitten, kun näitä navigaatioista puhutaan, niin periaatteessa navigointi on suunniteltu, miten kuussa mennään, niin on kuun kohdalla, niin on ihan samantyyppinen kuin GPS muun muassa yksi, eli yksi suunta. Eli siinä on se GPS-satelliitti, tai se on puhutaan GPS-satelliitista, koska se on niin helppo ehkä tässä tapauksessa sanoa, että se GPS-satelliitti siellä, joka on siellä kuun radalla, se niin pingaista tavallaan, että lähettää sitä omaa niin kuin signaalia, josta niin kuin, sitten niin kuin useampia niin kuin tiedät, että saadaan, niin kuin, jos jollekin on kännykkä tai GPS-laite, nähdään, kuinka monta satelliittia on näkyvillä, niin mitä enemmän on sitä parempi, että paikkatarkkuus tulee sitten olemaan. Ja sama on, se on niin yksi tämä ihan perusjuttu. Ihan samaa tavalla, miksi päästään muuttaa tai keksiä uutta pyörää, vaan saman tyylinen niin järjestelmä sitten kuin kuun kiertoralle. Mitä enemmän satelliittia, niin sitä paremmin tietenkin siihen perustuva paikannus toimii. No sitten on kaksi suuntaan, eli tämmöinen on ajateltu, että on semmoinen aktiivinen lähetys vastaan, että on jompi kumpi, siis se asiakas, se joku mönkiä tai tukikohta tai laskeutuja tai mikä ikinä tarvitsee sitä paikkatietoa. Tai sitten se toimittaja, eli se satelliitti sinne ylhäällä, joka toimittaa sitä, sitä paikannusta, niin aloittaa niin lähetyksiä ja sitten toinen vastaa siihen ja sitten niin se paikannus tehdään. Tämä voitaisiin myös tähän niin sanotusti lukeekin, että toteutettaisiin telekommunikaatio, olikin kyllä, että jos vaikka satelliitti ja mönkiä telekommunikaatio, niin siinä samalla voisi myös paikkaa tehdä. Eli vähän niin kuin voisi sanoa pikkasen, kun vähän kuin kännykällä soiteltaisiin ja sitten katsotaan, missä ollaan. No, tässä on jonkinlainen taulukko, en käy läpi, koska en halua käyttää aikaa tähän hirveästi. Ja, tässä näkyy, että tällä hetkellä on kaikenlaisia tällaisia tapoja tai ehkä kaikenlaisia vaatimuksia, minkälle voisi olla tämä esimerkiksi vaikka navigaatio laskeutumisella, laskeutumisella ja lähestymisellä kuun pinnalle, on tuossa muutamia vaikka tuommoisia, että paikka pitää olla 30-100 metriä ja sitten nopeus pitäisi olla noin 0,5-1 metriä sekunnissa tarkkautta, mutta nämä tietenkin on kaikki on tällä vielä niin kuin ehkä enemmän tai vähemmän kysymysmerkkejä ja varmaan tulee tarkentumaan. Tätä tällä hetkellä tehdäänkin tätä työtä. No, tässä on yksi Esan kalvo. Ei tule tekstiin näy, koska se on niin on surkea resoluutio ainakin tällä salin puolella, niin, mutta tässä on yksi kalvo, se on niin vähän hyvin ytimekkäästi. Ehkä se, mikä tuosta nyt ei tekstiä näykkeellä valitettavasti, mutta ensimmäinen tämmöinen satelliitti, mikä olisi tarkoitettu navigaatioon, niin olisi tarkoitus, että 2024, eli niin Lunar Pathfinder. Siitä alkaisi tämä Euroopan avaruusjärjestön tietynlainen navigointiprosessi tuolla kuun radalla. Tosiaan niin, tuossa nyt on tuo vihertävä kuva, siinä ei tekstinä, mutta se nyt on selitetty muun muassa sitä, tässä Esan kalvossa, että muun muassa näillä ihan perussatelliitillakin voidaan nyt tässä sivuun niin kuin keisolla, mitä ne satelliitit lähettää, niin voi niitä hyödyntää myös tässä navigoinnissa, mutta ei niiden kuitenkaan niin kuin hyöty ole niin suuri kuin omalla satelliitillä tuolla kuun kiertoilla. No sitten mennään tähän meidän, mitä me ollaan tässä keksittiin, että kun tuli tämmöinen navigaatio, että me mietittiin hetki aika ilmatieteellä tavalla, että no kyllähän melkein tuossa periaatteessa, kun meillä on vähän nyt yhteyksiä navigointi puolenkin firmoihin ja on tätä kuu-osaamista ja ennen kaikkea osaamista Euroopan avaruusjärjestelmässä toiminnasta, niin päätettiin heittää tämmöinen Lunina, eli Lunar Instrument Navigation Beacon and Communication Node, tämän niminen ehdotus niille. Ja tämä oli, tämän ideana oli se nyt 2022, eli tammi-helmikuuta suurin piirtein, niin tuli tämmöinen auki ja me tehtiin ehdotus ihan ILN omana, ei ole muita partnereita mukana, niin tähän ehdotusta, kun me oikeastaan tässä alussa jo sanoinkin, että pitkän johdannon, että oli tämä esitelin tämä Minipins linssi, eli se kuu, pieni mötikkä kuuhun, niin mä ajattelin, että hei, sehän on kätevä, se on mötikkä, siinä on RHU, se toimii missä tahansa, käytössä katsoen kuussa oli suunniteltu siis sen projektin puitteissa toimimaan 2 vuotta kuussa missä tahansa päin kuuta, ihan siis mihinkä tahansa, ja just siinä Schrödingerin kraateriin erityisesti suunniteltu. No, mä ajattelin, että okei, no siinä on se hyötykuorma, tieteellinen hyötykuorma, heilataan se pois. Laitetaan siihen tämmöinen 4G-LTE-järjestelmällä varustettu jonkinlainen telekommunikaatiopaketti. Se voi toki olla myöhemmin varmaan joku muukin, mutta sanotaan kuitenkin tämmöinen niin kuin telekommunikaatiopaketti. Vähän niin kuin kännykkätukiasema siis näin niin yksinkertaisesti sanottuna. Tämä oli hyvä, koska me todettiin, että tämä meidän koko tämä lins-laskeutujan tämä kuutio on aika lailla skaalatua. Meidän ei tarvitse miettiä, se voidaan skaalata, se ei ole mitenkään sidottu tuohon kokoon.
Ja sitten se on aika hyvä kuitenkin tuo hyötykuorma, ja sitten siinä on suunniteltu kaikki akustot ja kaikki on suunniteltu sinne, että oikeastaan pitää vain suunnitella, että miten saadaan se kännykkä tukiasemalla lainausmerkeissä siihen ympättyä kiinni. Ja mikä on positiivista, tämä on Esan tilaama ja hyväksymä ratkaisu jo tässä hankkeessa, eli siinä oli se positiivista, se ei ollut niin kuin mikään niin kuin ihan tuulistettu juttu, jota joku ei, vaan se on ihan Esan jo itsensä jo hyväksynyt. Kun sanotaan, että tämä on RHU sisältävä, eli sen ydinparisto, joka ei siis tuota energiaa, vaan lämpöä, ja lämpöä sen takia, että siellä on niin kylmä, se on kuussa, että sehän päätössä koko paketti. Tämäkin kaikki tutkittiin jotain edellisen hankkeen puitteissa, että ei tarvitse enää tähän tämä ehdotuksen ihan niin kuin mitä tahansa. Me voitiin heti heittää sinne jo lämpöanalyysiä niistä. No, pienet aurinkopaneelit sinne ottaa sähköä, ja sitten on akku tietenkin, joka varastoi sähköä, että saadaan sitä toiminnan toimimaan. Päätös toimii oikeastaan missä tahansa kuussa, se on pari vuotta. Sitten tietysti on hyvä, nyt tässä kohtaa pikkasen, tämä on ihan hyvä, mutta se, nyt mietitään sitä kuuta kokonaisuudessa, kun tämmöinen mötikkä on siellä, niin minkälainen se kuu ylipäätään niin ympäristön, tämän kuu niin navigoinnin kannalta, niin on. Tässä tämä Haasu on tuonut kollega tämän keksi, että hän laittaa tuota kuun kartan, siis sen koko kuun tälle, iskee sen Euroopan kartan päälle. Tässä nähdään nyt suurin piirtein mittasuhteita, että minkälaista alueesta puhutaan navigoinnissa, kun mennään ylipäätään. Että me nähdään suurin piirtein Eurooppa, noin about, on tuo kuun. Tuosta voitte nähdä päätellä niin silleen, että minkälaista suurin piirtein Suomi, esimerkiksi tuossa on tai vaikka Espanja tuolla noin, niin kuinka paljon niin kuin ne vie kuun pinta-alaa suurin piirtein. Eli puhutaan noin about reilun Euroopan kokoista alueesta, maa-alueesta tarkasti, näin niin kuin jos pystyttäisiin karttaan. Niin minkälainen alue se navigointi on. Se on iso siis, että jos me mietitään vaikka Helsingistä tänne näin, niin on se aika tämmöinen ero siinä, että jos se tarkkuus on niin kuin riittävä, niin sen pitää olla kuitenkin käsittää varmaan metrien tarkkuus. Että se on jo jokseenkin hyödyllinen tuon asiakkaiden, eikä se laskeutu ja mönkiä, mikä ikinä on. Tämä meidän niin sanotun ideana on tässä meillä, että tämä meidän laskeutuja niin kuin oikeastaan on tämmöinen, että tämä on oikeastaan navigaatio- ja kommunikaverkosto. Että tämän yksi mötikkä ei sinänsä ole ihan sellaisena välttämättä se idea, vaan että meillä on useampi tämmöinen mötikkä, jotka sitten antaa tästä navigointiapua. Ja on myös tuommoinen viestintäverkosto. Että se on yksi tämmöinen mötikkä, siinä on ei vielä tiedä, mutta ajatellaan ehkä suurin piirtein, kun antenni töpsähtää ylös, jolloin se toimii semmoisena, niin kuin, se on navigointiapua sinne myös. Niin kuin, jos laskeutuja tulee, niin semmoisen useampi mötikkä kuin on, niitä tavalla pystytään käyttämään navigoinnissa apuna sitä, että saadaan sen laskeutua tulemaan oikeaan paikkaan. Mutta myös sitten, jos ollaan jossain, niin kuin, sanotaanko vaikka tämmöisen tutkimusaseman ympäristössä, niin ne toimisi ihan niin kuin kännykkä tukimaston, että niitä tiputettaisiin sinne sopivasti, niin voidaan mennä vaikka hyvin kauas siitä itse tukikohdasta ja siitä huolimatta, että me tiedetään, missä ollaan, ja myös saadaan yhteyttä. Mikä tässä hyöty tämä kuun infrastruktuurille tällaisessa niin kuin kommunikaatiolla tai navigointimetikassa on se, että tämä on kestävä käyttö, pitkä käyttö, eli 2 vuotta on aika pitkä. Ja toinen, mikä sitten on, tämä on hyvin monikäyttöinen, että periaatteessa voitaisiin se 4G LTE-mötikkä siitä vaihtaa mihinkä tahansa muuhunkin, joka vaan mahtuu ja sopii siihen ja täyttää ne speksit, mitkä annetaan sille, niin kuin virran suhteen ja muuten niin sähkön ylipäätään ja energiaa. Eli ne voidaan periaatteessa, jos jossain kohtaa osaltaan päivittää sellaisia mötiköitä, niin ei vaan pistää uutta sinne ja sitten vaan heitetään sinne, heivataan niitä. Ja se tekee myös kustannustehokkaan. Toki se RHU ei välttämättä tule kustannustehokas ratkaisu, mutta puhutaan hyvin pienestä ydinnapista siellä, että ei välttämättä ihan niin. Kustannustehokas tulee just siitä, että sinne ei tarvitse ihan joka vuoden välein tai kuukauden välein olla uusimassa. No, tämä koko mötikkä, tämmöinen luninaus, niin kuin tämmöinen, se on niin kuin omimmillaan tämmöistä tähän maaperän tutkimusta. Mutta tuolla näkyy tuossa kartassa, näkyy tuolla mönkiä tai joku tuolla pyöriskelee tuolla tukikohan ulkopuolella, niin se toimisi siellä sellaisen kommunikaatiolinkkinä. Sitten tosiaan just niin kuin maininkin aikaisemmin, että tuollaista lähellä asutusta ja tukikohtia siellä, niin tämmöinen mötikkä voisi olla niin kuin telekommunikaation puolesta hyvä, mutta myös sen, niin kuin, että saadaan myös sitä paikkaa sillä myös. Tähän ei tietenkään ole niin, niin tarkka paikannus kuin vaikka jollakin suoraan satelliitissa huippuuden ja välineet ja kaikki. Mutta sen tarvitse olla, kun näitä on vaikka 20 tai 10, niin saadaan ihan riittävä tarkkuus. Ja sitten vielä meillä on kaiken lisäksi satelliitti toivon mukaan sillä kuun kiertoreilla, joka sitten antaa myös omaa navigaatioinformaatiota. Ja sitten ehkä se, että myös se, että jos vaikka on laskeutumisalusta tuolla jonkun tuommoisen kuun tukikohan lähellä, niin näitä kun on sillä sopivasti, niin myös antaa sille itse laskeutujille loppuvaiheessakin vielä tietoa tätä paikasta. Ainakin parantaa sitä paikkaa. Tämä on vähän kuin crowdsourcing, eli jos on paljon vaikka jos tiedätte crowdsourcingia, kansalaishavaintoja, kun otetaan vaikka säästä, niin kun niitä tulee hirmuinen määrä, niin se kokonaislaatukin on hyvä. Niin tässä on vaan sama, että vaikka se yksi tuommoinen mötikkä ei välttämättä niin sitä eksaktia
paikkatietoa, sanotaan vaikka 10 metrin tarkkuudella, mutta niitä on vaikka 6 tai 7, niin niiden yhteenlaskettu tarkkuus parantaa niin paljon, että se on hyvin paljon hyödyllisempää kuin moni niin kuin voisi kuvitellakaan. Ja tässä on tämmöinen karttakuva, tässä on tämä Schrödingerin kraaterin tämmöinen niin korkokuva, eli tässä on tämmöinen, mä en tiedä näkyykö se, mutta tuolla, mulla on missään karttakeppiä, mutta tuolla on kuitenkin tuollainen vihreä pallura tuolla kraaterissa, sen ympärillä on kolme pienempää punaista, kolme punaista pallura, niin tuo vihreä pallura tuossa tarkoittaa, se on niin se tukikohta tai mönkiä tai mikä ikinä haluaa, kuitenkin se kohde asiakas niin sanotusti, ja nämä vihreä, eikä nämä punaista ole sitten tuollaisia pieniä lunina, yksiköitä, jotka on eri kohtaan laitettu. Ne on valittu tässä tapauksessa niin kuin se korkeita kohtia Schrödingerin kraaterin tältä laitamilta ja sitten keskellä, mutta myös sen tukikohdan ympärillä. Tämmöisellä verkostolla me saataisiin tapettua tuo yhden tukikohdan tällainen niin kuin paikan, missä telekommunikaatio on aika hyvin itse asiassa. Ja niin kuin puussa on jo ilmakehää, niin se ei se ilmakehän vaimennus tämmöiselle signaalille, ei ole, sitä ei siis ole, ja sen takia tuommoinen niin voi riittää jo ihan. Toki tämä tietysti sen laskuun, että tämä täällä tarkkaan, mutta tuo on joku sellainen karkea. Niitä voit sanoa lisätä tuonne sinne tänne niitä. Joko mönkien avulla tai sitten itse asiassa Euroopan avaruusjärjestöllä on tämmöinen droonihankekin puuhun liittyen, että en tiedä millä drooni sinne tulee olemaan, mutta varmaan on niin semmoinen drooni, koska on tiputtelemassa vielä noita pieniä alle 10 kilon paketteja sitten jonnekin sinne päin kuuhun, minkä on syvä laittaa, jos on syötyä. Miten tämä tämmöinen mötikkä, että saadaan ylipäätään tämmöisen navigaatio pieniä, tämähän oli tähän jo satelliitti, vaan tämä on laskeutu. Ja sinne, niin on niin kuin meidän siinä Minipins-hankkeessa meillä oli, rakennettiin, tai siis ei rakennettu, vaan suunniteltiin se, miten se voisi toimittaa Euroopan avaruusaston Mönkijällä, minkä he ilmoittivat, että tämmöinen speksi, että tähän se pitää mennä. Se on niin suunniteltu konseptitasolla, tai kohtuu hyvinkin jo, että konseptitasolla pitemmällä tasollakin, mutta ehkä Mönkijällä, mutta Mönkijä voi olla aina vähän, että sen Mönkijä ei välttämättä pysty niin satojen kilometrien säteilleitä lähettelemään, vaan se on ehkä muutamien kilometrien säteillä voi laittaa niitä tuollaisia, jolloin saadaan ehkä johonkin tukikohan ympärille saadaan se 3-4 tuommoista laitettua, jotka sitten navigointiin apuna toimii. Ja sitten on tämmöinen tietenkin vakioliitännä kaupallisiin laskeutujiin, joita saattaa olla, voit ajatella, että sellainen pieni mötikkä mahtuu minkä tahansa, mikä menee kuuhun pinnalle, niin sen mukaan. Oli sitten paikallaan pysyvä mönkiä tai drooni tai mikä tahansa. Ja sitten pidemmän aikavälin tämmöinen kehitys voisi olla tässä myös, joka on tästä numero 3, tästä 2 kuvaa, joka liittyy, on tämmöinen, että me ollaan tuon Minipinssi-hankkeen puitteissa jo Marsiin laskeskeltiin niitä kiertoratoja ja mahdollisia laskeutumisia. Mutta toki kuuhan ei ole Mars, eli siinä ilmakehä, että ei ihan toimi samalla tavalla se, mutta periaatteessa kuitenkin sitä pystytään jo pikkuhiljaa niin kuin vähän niin kuin jo laskeskelemaan, että mikä olisi optimaaliset radat ja millä mennä. Ja tuossa on havainnekuva, että yksi lunina mötikkä voisi mennä tuollaisen niin kuin pienen laskeutumisalustan mukana sellainen pienenä puulaskeutuminen, että voit sekin ihan yksittäinkin lähettää ilman, että on mitään varsinaista. No tähän itse nyt on aika hyvä tilanne, että nyt on kaupallisia toimijoita, vähän kuin voisi mikään se kuin sieniä sateella noussut. Ja tuossa yksi tuommoinen vaihtoehto semmoisen, että tuossa on kaupallinen versio tämmöistä kuuhun tarkoitusta laskeutujasta. Ja periaatteessa tuommoinen tai tuon tyylisellä sitten voitaisiin yksi tämmöinen, aina viiät yksi tai kaksi vähän riippuen, minkä kokoinen tuommoinen on, niin tuo laskeutujalus, niin voitaisiin viedä niitä sitten ihan yksittäin sinne. Mutta se on toki, kuten se on pitempi aikaväli, millä tällä tämmöinen pieni navigointi mokkula voitaisiin viedä sinne kuuhun, mutta toki se ei ehkä välttämättä ole kaikkein kustannustehokkainta, jos joku muu on jo menossa, mutta tämä on myös mitä on pitänyt meidän harkita, mitä me ehdotettiin muun muassa Esalle, että Esa voisi miettiä tällaisten yksittäisten pienten laskeutujien niin kuin kehitystyön vähän niin kuin vauhdittamista jatkossa. Et tässä tämä oikeastaan aletaan pikkuhiljaa olemaankin jo loppupuolella lopussa, että kokohan tämä idea on tästä, niin kuin, miksi me ollaan mukana ja miksi me halutaan tämmöistä ehdottaa, se, että meillä on kuitenkin osaamista ilmatieteenlaitoksella niin kuin tästä ja meillä on osaamista avaruusteknologiasta. Tällainen koko tämä kuutouhu ylipäätään on nyt niin kuin nostamassa niin kuin ihan, se voi olla aikalaan seuraava avaruusbuumi tuon kuuhun. Että mä veikkaan, että Mars alkaa olla kohta vähän niin kuin siinä sellaisessa, niin kuin sanotaanko, ainakin kaupallistumismielessä, niin on niin kuin, ei ole hirveän houkuttelevaa, kun se on ihan törkeän kallista, että sinne varmaan ihmiset menee kuu. Ensin Marsiin, ehkä kun, no en tiedä, katsotaan miten yksityisesti menee, mutta ehkä se Marsiin on tällä hetkellä hinku mennä hakemaan vaan näytteitä, että se näytteitä sieltä, minkästä Marsissa on. Ehkä vielä ihmiset sinne jossain kohtaa, mutta se kaupallinen hyödyntäminen, minkä ne firmat on oikeasti sen kiinnostunut, niin se on kuussa. Kuu on semmoinen, se on lähempänä, se on helpompi päästä ja
siellä todennäköisesti tulee jatkossa olemaan, en tiedä missä kohtaa, mutta varmaan 20 vuoden päästä voi olla jo kuussa ihan kohtuullistakin kaupallista toimintaa. Sitten meiltäkin tässä, mikä tämä tämmöinen, meidänkin piti miettiä, että mihinkä tämä meidän muuhunkin kuin navigointiin tämä pystyisi tämmöinen meidän vetikkä, niin se oli myös tarkoitus, että se voisi toimia myös vähän niin kuin kännykkäoperaattorien tämmöisenä niin kuin tukiasemana, että jos ajatellaan vaikka, että suomalainen kännykkäoperaattori kiinnostuu, että he haluaisikin operoida myös kuun pinnalla, hoitaa siellä tämän järjestelmän, niin he voisivat ostaa tai vuokrata tällaisia tukiasemia ja käyttää niitä kuussa sitten tällaisena niin kännykkäverkon. Kuu kännykkäverkkona, että sitä kautta myös saa itselleen tuloja sitä kautta, että kyllä varmaan kännykkä, luulen, että ne on ihan kohtuuhintaisia kännykkäsoitot kuussa sitten tulee olemaan, että ei ne varmaan ihan halpoja, mutta joku muu kuin ilmatieteellä, että se voisi operoida näitä kännykkäsoittoja sitten kuussa. Se on semmoinen niin pitkän ajan myös idea tässä, että ja toki varmaan kaikkea kaupallistamisideoita muitakin löydetään tämmöisen, että mihin voisi tämmöisiä niin kuin kommunikaatio- ja navigointi pieniä mokkuloita käyttää hyödyksi. Ainakin täällä maan päällähän tämä navigointibisnes on aika iso juttu ja varmaan kasvaa sekin, varsinkin kun Galileo rupeaa nyt kohtapuoliin enemmän olemaan niin kuin aktiivinen, niin siellä varmasti on paljon rahaa. Ja varmaan myös tätä, ja kuusta kun löytyy mineraaleja, niin kuin mainitsin jossain kohtaa, niin niiden niin kuin hyödyntäminen ja niiden jopa maahan takaisin tuominen, jos saadaan pelillään varmaan kaupallisesti aika niin kuin hyödyllistä ja kannattavaa. Mutta joo, tässä tämä oli oikeastaan tämmöinen lyhyt, pitkällä alustuksella lyhyt esitys tätä navigoinnista kuusta. Että kuun navigointiahan ei siis, niin kuin kävi ilmi, niin just tällä tulisi tehdä, mutta se on tällä hetkellä suunnitteilla. On kaikki speksien kerääminen, millä tavalla halutaan tehdä se, mitkä on järkevää. Ja oikeastaan nyt ollaan siinä, että jos halutaan vaikka kaupallistamismielessä lähteä, niin nyt pitää ruveta firmojen toimimaan Suomessa ja muualla, että pääsevät mukaan tähän bisnekseen, jos halutaan. Siinä nyt on muutamia, tosiaan Nokian mainihin, se on tietenkin yksi, heillä on tosiaan yksi, joku saattoi ehkä kaivaakin niitä, mutta en muista, mikä se heidän Mönkijä-hankkeensa on, missä on mukana, mutta he ilmoittivat, oliko se jo muutama vuosi vai onko se viime vuoden vai en muista, missä kohta he ilmoittivat ja julkaisivat heidän oman kuuhankkeensa, että heillä on tulee kännykkätukiasema kuuhun. Ja tämä päätti Suomessakin jossain uutisoida, että Nokian kännykkätukiasema tulee kuuhun. Se on ihan faktaa, tai se on niiden jenkkilän tytäryhtiö Bellaxon tämän takana, semmoinen tutkimusyksikkö siellä. Mutta joo, ei mulla muuta tästä. Jos jollakin on kysyttävää, niin kysykää, minä vastaan, jos osaan. Niin ei mulla oikeastaan muuta. Kiitoksia. Ja jäikö ihan sanattomaksi kaikki? Oliko näyttänyt kuutioita siihen tarkoitus olla jonkun pinnalle, kun sehän toki on semmoinen, että vähän pitäisi olla niin korotettuna pinnalle, että kuuluu jossain kaupan, kun aivan. Joo, kyllä. Tämä on kuun pinnalla tarkoitus olla ja se rajoittaa sitä matkaa, millä se pystyy. Meidän yhteistyökumppanimme kanssa mietiskelemme sitä vähän sen etukäteen, että se ei tietenkään hirveän pitkälle, mutta sitten jos me nostetaan ne tuonne korkealle, yritetään korkealle paikalle saada jossain niin kuin vaikka Schrödingerin kraaterilla, niin on sitä niin kuin line of sightia tietenkin silloin saadaan niin kuin vähän. Ja toki niin kuin se niin varmaan jonkinlainen antenni, sen pitää kehittää, vaikka se on niin kuin se tavallaan se antenni tulee, että se sinne tulee antenni. Varmaan ihan piiska-antenni tai vastaava tyyppinen, kun sinne ei tule semmoista kännykkä-antennia kuin mitä tuolla talojen katolla on. Tämä on mieleen tuosta, että tuossa oli se idea, että itse otetaan myöskin ehkä korkeasti paikassa. Joo. Periaatteessa vaan tulee lisää tilaa, annetaan sen niin kuin sanotaanko kuljetuksen suhteen, että niin antennihan voi pistää niin paljon kuin halutaan, että se voi olla myöhemmin. Piiska-antenni tai jonkinlainen semmoinen, että saa se ylös, niin sitten se ei ole tässä vaiheessa ei vielä ole tarkoitus suunnitelmista antennia, on tässä vain idea, että miten tämä hoitaa. Jos tulisi oikea hanke, niin sitten pitäisi ottaa radiotekniikot mukaan ja katsoa, että minkälainen antenni tarvitaan, että saadaan kuussa vaikka sanotaanko 10, 20, 30 kilometriä kattavuutta, sillä en tiedä, mikä voisi olla realistista. En ole itse käännetty asiantuntija. Joo, se ei ole puita edessä, mutta yksi kivän monikka teillä, niin saman tien vaihdettuja. Sen takia niin vaikka just niin kuin sen tukiasema ympärille, kun laittaa niitä 3-4 kappaletta, saadaan sen sohtoon ja se kohtaan. Paljon parempi kuin ei mitään. Tulisiko sinne jotain kunnon mastoja, jonka päässä niin tukiasema voi ottaa? No periaatteessa, jos semmoinen saat, tuohan voi ottaa astronautti, ottaa, jos nyt uskotaan, ottaa RH1 painoloisen, niin voi ottaa ja kantaa sen periaatteessa minkä tahansa, niin miksi sitä voisi nostaakin. Kyllä se periaatteessa on vain infrastruktuuri, eli on mastoja, niin miksei periaatteessa silloin ehkä voi rehellistää, että silloin ei tuota mötikkää kannata sinne maston nokkaan nostaa, vaan kannattaa sen melkein rakentaa vähän sellainen niin kuin
että mastossa tässä alussa alhaista tässä ylös. Niin. Mutta joo, periaatteessa tämä ei tarkoita semmoista yksinkertaisesti, voi tiputtaa vaan niin vaikka jonkun mönkijän mukana jonnekin kohtaan ja sitten mennä, että ei tarvitse niin sitten käydä, ei ole niin mitään rakenneta mastoja, siis vaan se on itsessään vain niin hyvin oma toiminen tuolla. Ja montako jäsenen tarvitaan Suomen pinta-alaa? En tiedä, tosi monta varmasti. Varsinkin Suomessa tarkoittaa, että Suomessa tämmöinen, tässä tulee tätä, niin se kuuluu tuonne, mä en toiselle puolelle. Mutta tota noin, niin ei ole sellaista laskettu, mutta siellä kun kuussa toki ei ole niin puita ja metsää ja se on aika olla niin tyhjässä avaruudessa, niin se toki on tietenkin tekee niitä radioteknologista pitkäisen helpommaksi ympäristöksi. Ja... Oliko rekoliitin heijastavuutta tutkittu, miten se heijastaa radiosignaalia? Ei ole tutkittu ollenkaan, ei ole sitä. Että voi, se, varmaan, se olisi varmaan sellainen seuraavia vaiheita, että jos jostain joskus tulisi ihan hankkeeksi, niin varmaan sellainen phase nollan tutkimus, eli sitten ruvetaan vähän katsomaan, että miten se vaikuttaa sitten tällaista ympäristön muut olosuhteet. Näkyvä olosuhteethan sitä on tutkittu. Sieltä varmaan saa jonkin loss, miten se on. Ei ole. Mutta sitten kun mennään en osaa sanoa. Mutta ehkä se on samoja ideoita sieltä. Niin. Varmaan mielenkiintoinen tutkijoiden johdeksi. Varmaan radioteknisesti ainakin niin kiinnostaa varmaan alussa, varsinkin voisi kiinnostaa tuommoisen asian tutkiminenkin. Ehkä se, mikä tässä on myös, en tiedä korostamista, mutta tämä ehkä myös yksi tärkeimmistä on myös niiden kiertolaisten myös niin kuin tavallaan, että kiertolaiset pystyisi periaatteessa myös oman, jos meillä on vaikka sanotaan, että tuommoinen tunnetaan, tietään paikka, missä tuommoinen mötikkä on, tiedetään se niin kuin tarkalleen, että se on tuossa kohti just kuun pintaa, niin myös kiertolaiset pystyy sitten myös niin kuin omaa niin kuin tavallaan tarkkuuttaan tsekkaamaan vähän niin kuin sitten, ollaanko se nyt oikeassa. Tiedetään, että tuo mötikkä on tuolla pohjin, niin voitaisiin siitä myös omaa niin kuin tavallaan paikannusparannusta, että se voisi toimia myös semmoisena paikannuksen, niin kuin mikä oli meidän idea, että kun se tiedetään tuohon töms, se on tuossa kohti, se tiedetään sen tuossa kohti, mä voin sitä myös, se on niin kuin viikko, mikä tämä on, mikä sun paikan, niin tietynlainen paikan niin myös toimessa, että se on semmoinen tietynlainen apuväline myös satelliitille myös sitten, ja toki myös tarvittaessa voi toimia satelliitin linkkinä satelliittiinkin sitten, että jos vaikka mönkiä on jossain lähellä ja se ei olekaan saakka, niin se voi sitten, jos on vaikka syystä tai toista, niin voi käyttää sitä pientä tukiasemaa myös sitten linkkinä ylöspäin ja samoin kuin myös mahdollisesti myös sitten myös tukikohtaa. Onko tästä tehty mitään arviota, miten toi vertaisi siihen, jos Elon Musk pistää yhden Starlink-paketin kuukiertorakallisen sijaan, että tähän lähettävälle, että... No varmaan semmoinen Starlink-järjestelmä varmaan kuukiertorilla tulee jossain kohtaa. Että, niin kuin, että varmaan semmoinen tulee joku vastaavan tyyppinen, varmaan Elon Musk voi olla, että toteuttaa tämän koko paskan ensimmäisen kerrankin. Sitten he näkyvät, nämähän on pinta-asemia tavallaan, että ne niin kuin toimisivat, että ei se sinänsä hirveästi vaikuttaisi, se vaikka parantaisi, varsinkin kuun pimeällä puolella tuommoista pintatuki ja asemat kautta pinta niin kuin paikantimet tosiaan hyviä, koska sitten saataisiin aina fiksattua niiden satelliitteen paikkaa tai niiden suhteellista paikkaa varmaan paremmin. Ainakin alkuvaiheessa, sitten jossain kohtaa, en tiedä tarvitaan tehdä myöhemmin enää, mutta ainakin alkuvaiheessa pystyy käyttämään kaikenlaisen hyötykäyttöön tässä paikannuksen parantamisessa. Näinkin me ajateltiin, että tosiaan sitten vaatisi vähän tarkempaa tutkimusta sitten siinä kohtaa, kun yritettäisiin vähän enemmän tutkimusrahaa tiskiä ja saat asioita vähän tehtyä sitten siinä puolessa. On varmasti, mutta en tiedä miten. On, koska tässähän on... Ei varmaan kovin hyvää ainakaan. Mä luulen, että se ei ole. Ja ehkä se on ongelma lähinnä siinä myös suurin on, kun tietenkin sinä sanoit, että se on kauko. Toisaalta sitten, jos sieltä puhuu. Niin. Ja siitä tulee sitten parempi ympäristöä. Mutta just siellä GPSn kohdalla... Ja sitten jos on sivukeilla, niin siinä on viimeistä taustalla. Niin, joo, ne on niin kuin tällä hetkellä varmaan hyödyllisiä, vielä hyödyllisiä, lainausmerkeissä hyödyllisiä, mutta toki sehän on syy, minkä takia halutaan kuulun oma navigointiverkossa. Voi olla, että kuussa olemme. Se on varmasti näin, ja se kuussa kaiken lisäksi niin se tekee
varmasti tämmöinen GPS-satelliitin tyyppinen järjestelmä tulee olemaan, niin kuin sanoin, mutta sitten mitä se näin maata kiertää, kun ei ole suunniteltu puun navigointiin, niin ei niissä ajateltu tätä näin, niin sinänsä, että periaatteessa voisi tulla navigoinnittaa. Jos olisi valtavasti, niin ajattelee, että olisi paikallaan olevaan sijainnin niin periaatteessa voisi olla hyvinkin heikollista. Niin kyllä. Ei mitään mobiililla. Niin. Mutta se kuun pimeä puoli ja se ongelma näissä kaikissa maan päällä olevissa ja maan kiertokoulussa. Siinä ei vaan millään pysty paikantamaan. Eikä voi telekommunikaatiot ja muuta tässä asiassa. Vastaava satelliittijärjestelmä sinne puuhun on GPS. Se on se just, mitä täällä se on asunut. Se on se, mitä täällä tällä. Tällä hetkellä just määritellään, että mitä halutaan sillä kuntien perustella. Siinä on niin paljon käyttäjiä. Niin. Se on kannattavaa järjestelmää. Mutta tuollaan yhden kraaterisysteemillähän näissä alkuun, niin se olisi vielä kohtuullisuustamme. Joo, se menee. Hyvin pienenä on olemassa. Joo. Jos se on nyt tämä iso, niin sitten se tulee paljon kalliuksia. Joo. Että nämä on kaikki kuitenkin tämän tutkimuksellista, eksperimentaalijuttuja nämä. Tässä tarvitsisi näiden niin tarvitsisi olla niin kuin infrastruktuurituki tavallaan siellä niin kuin sillä pinnalla. Se, ne ei ole aivoja, toki ne ajata, että niillä navigoidaan. Ne on se kuin tuki, niin kuin robustinen järjestelmä tavallaan sillä, että niin kuin sillä niin kuin myös kiertotata perässä. Se sapeliksi, voidaan suunnitella kyllä ihmisiä. Tämä on niin kuin vähän niin kuin, tämä on niin kuin tämmöinen kansainvälinen hybridi, tämä on niin kuin telekommunikaatio ja navigaatio. Tämä niin kuin palikka, joka on siellä pieni, halpa, voidaan viedä mihin tahansa, ja se toimii niin vähän niin kuin tukena näille muille järjestelmille. Mutta tosiaan tarkempia speksejä tästä ei ole mitään tehty muuta kuin, että on tämmöinen musta laatikko, joka tekee tämän asian. Että sen enempää siihen ei ole vielä tässä kohtaa, koska tämä oli vasta ideatason kilpailu tai ideatason tämmöinen. Ja katsotaan, miten Euroopan avaruusjärjestelmä, miten ennen kaikkea, miten Suomessa Business Finland suhtautuu siihen, jos saadaan joku iso suomalainen toimija tähän mukaan innostumaan. Joo, niin se on ajateltu kyllä. Jos niin laskeutumisen tueksi, jos sillä laskeutuja tulee siihen. Uskallatko reittää arvioita, että meidän vuonna on semmoinen osittain melkein kattava niin kuin järjestelmä toiminnassa? No jos 2024 kesä lähettää ekan satelliitin, niin siinä on vielä, voisin kuvitella, että sinne menee 10 vuotta, menisikö 15 entin. Tämä on tällaisen uskallusten ammatin tuomia kokemukset ei koskaan kannata arvoa sanoa mitään vuosia, kun aina menee väärin tiiden. Se on uudestaan 23. Niin, sitten voi katsota kykymys 2032, katsotaan sitten. Varmaan jos puhutaan GPS-sää vertautuvasta systeemistä puupinnalla, niin ehkä se on parikymmentä vuotta. Siinä toki ei tarvitaan mikään käyttäjiä, ei kukaan ei järjestelmässä ole käyttäjiä. Kysyn näitä. Teoriassa saataisiin tänään viikkoa. Jos, mutta käyttäjiä on tulossa ja sitten käyttäjien takia tätä tehdään, että on niin kuin osviitta ja on niin kuin mainitsin, että kiinnostusta kaupallisille ja jopa ei-avaruudelle siellä avaruusalan firmoilla puuta kohtaan, niin se on tietenkin sitten. Varmaan alkuun tarjoaa ylimpiä paikallisille tuolle esittelyyn, että varmaan silloin pitkään se ratkaisu. Tämä on se, mitä oli meillekin ajatuksena, että tämä on semmoinen alkuvaiheinen infrastruktuuri ja sitten jossain kohtaa varmasti merkitys laskee, sitten, kun saadaan sitä niin kuin vaikka tukiasemia kännykkämastoja pystyy sinne, niin sitten ei tarvita enää tuollaisia pieniä. Jos puhutaan GPS, niin se kestää kyllä parikymmentä vuotta, niin on ollut laajempaa laulallisesti käyttöä GPS. Se oli kattavasti. Siitä ei saa sitä paikallaan ajattelua. Se voi olla. Nyt myös, jos katsotaan, nyt on Esa lähtenyt sitä niin kuin speksiä tekemään, niin siitä varmaan menee kyllä ennen kuin ensimmäinen satelliitti laukastaa. 24, se on varmaan ehkä enemmän testaussatelliitteista, sen jälkeen katsellaan, että mikä on poliittinen ja muu tilanne. Nimenomaan millainen rahoituspäätössä tulee. Niin, ei se Galileokaan halpa järjestelmä ole yleensä EUlle, että en tiedä, onko kukaan järjestää, onko se ESA vai EU, joka heittää sitä sen. Varmaan ESA, joka hoitaa tuon kuupuolen navigoinnin. Toki se voi joku muukin olla, jenkit, venäläiset, kiinalaiset. Intialaiset. Varmaan kaikki oma sitten tekosina. No, mutta ei mulla muuta. Voitte vetästä hihasta ja ehkä ensi kerralla taas marssimme.